Siellä ne muhii. Koivet. Oi oi, oi oi. Kohta herkutellaan. Terve. Mitä koira? Ah, sä et tykkää tulla kuvatuksi. Hetki. Noni. Holland Manu. Ei Manu. City. Tonne kun olisi Haaland tullutkin, niin olisin kyllä naattinut. Mutta tosiaan Haaland Cityin varmistui eilen. Ensin tuli jostain lähteistä, sitten tuli vähän luotettavimmalta ja sitten tuli Sky Sportilta. Ja no Mino Raiola shown jälkeen, niin mä en oikein luottanut mihinkään muuhun kuin Fabrizio Romanoon. Ja siitä tuli sitten illalla varmistus, että näin on Haaland isänsä jalanjäljissä. Jatkaa uraansa Cityssä sitten ensi kaudella. Harmi. Olisin ottanut mielelläni Manu jo monta vuotta sitten, kun Salzburgista lähti kaveri jatkaa matkaa. Lääkärin tarkastus on ilmeisesti jo tehty, ainakin alustava lääkärin tarkastus, ja siinä on kaikki ok. Ja näillä näkymin Haaland siirtyy, olisiko ollut 5 vuoden pahvilla, Cityin. Buyout clause oli vähän siitä oli vähän montaa eri mielipidettä. Fabrizio sanoi, että se on alle 75 miljoonaa. Ja mennään sillä sitten. Ja varmaan 65 miljoonaa ja 70 miljoonan välissä on siirtosumma, millä se siirtyy. Ja semmoista 350-400 000 viikossa on arvioitu oleva viikkopalkka. Eli näin niin kuin Manu-kannattajana, niin yllättävän edullinen oli, että oltaisiin voitu mekin tavoitella Haalandia. Ei tosi välttämättä nyt, mutta aikaisemmin jo. Harmi. Onhan nämä siis nämä Haalandin maalimäärät aivan käsittämättömiä. Dorressa 88 peliä, 85 maalia, 23 syöttöä. Sitä ennen jo Salzburgissa ihan käsittämättömiä maalimääriä. Kyllähän toki se pitää myöntää, että Bundesliga futis edesauttoi tämmösiä maalimääriä. Bundesliigassa mennään päästä päähän kovaa temmolla koko ajan. Se kyllä ruokki. Haalandin maalinteko. Että se on semmonen asia, mitä Cityssä ei varmasti tuu näkee. Siis joo, totta kai jossain peleissä totta kai City pääsee juokseen vastaan ja väleihin ja vastaan, mutta City kuitenkin pitää palloa hyvin paljon ja silloin Haaland ei välttämättä pääse käyttää sitä hänen nopeuttaan ja härkämäistä voimaansa. Ja mitäkö sitten City Haalandista saa? Niin maaleja. Aivan helvetisti maaleja. Sen kun laittaa kärkeen, missä on De Bruyne, Bernardo Silva, Phil Foden, Jack Grealish, Mahrez, niin siellä on semmonen tarjoulu pelaa, että maaleja syntyy. Ehkä Pepin kierrätyksellä ei päästä ihan 30 valioliigamaaliin, mutta 20 ja kaikissa kilpailuissa päästään sen 40 maaliin. Niin Haaland tuo maaleja. Sanoitte sitten mitä tahansa, sopiiko Haaland pelityyliin tai ei. Niin Pepillä on kokemus Agüerosta, Lewandowskista. Se saa Haalandista tehot irti. Piste. Ja mä väitänkin, että jos Cityllä olisi tällä kaudella ollut joku muu kärki kuin Gabriel Jesus, puhdas kärki, vaikka Kane, niin City olisi jo varmistanut mestaruuden tämän kauden osalta. Ja ehkä suurin kysymys onkin, mitä te teette Gabriel Jesuksella ensi kaudella? Alvarez tulee, Haaland tulee, mihin tarvitaan Jesusta? Vai meneekö Alvarez lainalla? Vai Jesus? Mihin menee? Ehkä suurin mysteeri onkin se, että pysyykö Haaland kunnossa. Hänellä ei vielä yhtään täyttä kautta ilman loukkaantumista ole Dortmundissa. Mutta eiköhän siihenkin Pep keksi keinot. Siirto on kuitenkin tehty aikaisin. Pääsee koko kesän olemaan Cityn kanssa. Sekä ensi kaudella tulee pitkä yli kuukauden tauko joulukuulle. Ja Haaland ei Norjan kanssa ole MM-kisoissa mukana, joten
eiköhän me saada Valioliigaan melkoisen piskuinen Haaland. Valitettavaa on, että hän vaihti City. Mutta onnea City-faneille. Jos ei Liverpool pysty vastaan noihin siirtoihin, niin City tulee ensi kaudellakin voittaa mestaruuden. Oho, jinxasinkos mä just tän kauden mestaruuden? Tai tämmönen video. Kuten huomaat, niin mulla on suht tylsää kotona. Laita kanava seuraukseen ja kerro, jos haluat lisää tämmösiä lyhyitä pätkiä.